Toimiiko tää kone enää? Kyllä näyttäisi toimivan, mutta aika huonosti. Eli minä pelaan Skywarsia, Minecraftia täällä Frame PvP:ssä ja kiitos. Eli jos me pelataan Skywarsia, niin kai se pitää vaan hypätä suoraan peliin. Peli alkoi. Kiitos, mutta ei kiitos. Tuo on parempi. Kiitos. Sitten, ei sattunut. Käydään katsoa täältä alhaalta. Oisko täällä armoria? Onhan täällä. Kiitos. Näin. Sitten mä haluan vielä nuo lumipallot tuohon. Ja sitten voidaankin tehdä jotain. Jotain. Huomioikaa. Jotain. Elä please. Elä please. Elä please, tapaa mua. Se kattoo toisia tyyppejä boballa. Boba. Tuollakin on tyyppi. Se rakentaa ylös. Mä oon tässä. Joko loppu allovit? Mitä? No! Mä oon ihan surkea. No! Ouch. Onnistuisiko yhtään paremmin nytten tämä? Tää on mappi. Tää on hauska mappi. On semmonen pikkuinen koppi, josta pääsee alaspäin ja sitten siellä on chestejä. 2 chestiä. ASD. Tämä onkin hauska mappi. Vielä tarvii 5 tyyppiä. 4, 3, 2, 1 ja... Halo. Ala. Jee. Alko. Minun eka chesti. Chesti. Hyvä. Come. Kiitos. Ja sitten täällä oli tämä. Mä muistan myös, että täällä oli tällainen. Jup. Ja kiitos. No. Kiipeähän nyt ylös. Nee, päästä. Kiitos. Shoppaa. Mä oon ihan surkea käyttää tuota soppaa sitten. Mitä? Hei. Kiitos. Apua, minua apua! Kuka boba? Näinkö boba? Kuka boba? Mulla on hienot lasit. Siinäkö? Munia! Homo! He. Kuolin taas. Aha. Ja nyt on tämä mappi. Vielä 5 ihmistä. 4. Tarvii. Enää. Record and report hackers here. Kiitos. Mä en edes huomannut, että peli alkaa. Dup.
Dub du du. Dub du du. Dub du du. Dub du du. Dub du. Dub du. Dub du. Dub dub. Dub dub dub. Kiitos. Hei. Näin. Boing. Ei. Ei ole arvoita. Eli pakko tehdä näin. Itse otetaan lumipallot siihen. Opa. Ei kai tässä muuta kuin vaan lähdetään keskelle ja kuollaan. Jee! Eka tappo. Jee! Super Panda HD has been killed by Mady Blaze. Sinnepä meni muuten ne minun lumipalloni. Nyt on turvallista. Onko? Onko? On. Nyt on arvoita. Kuka? Niinpä tietenkin. Se olikin arvattavissa. Mulla ei ole sitten mitään jo kauan mä oon kuvannut. Mulla on tässä vieressä puhelin, joka näyttää, että kello on 8:09. Eli kuhan se on jotain vaikkapa vartin yli, niin sitten lopetan. Reikä. Syöksytään reikään. Ehkä vähän tuhma. Mä haluun tän ykkösen ja tän kakkosen. Tuota mä en tarvitse tällä hetkellä ja näin. Ei edes armoria tullut. Kiva. Hei, tuolla on chest, mä käyn kattoo se. Käydään Chiikaa! Chiikaa taas, mitä siellä tapahtuu. Dup, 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 dup. Dup, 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 dup. Kengät jalka. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Nyt mennään tonne. Mennään tonne. Dup, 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 dup. Onko täällä ketään? Kukku! Ei oo kettä. Armoria. Joku tulee. Tuleeko se tänne? Ei. Olen täällä yksin. Lisää expapottuja. Ei. Mä haluan. Ja lumipallot. Ne ottaa siellä fightia. God dang. Dyp. Käydään kattoo tuo saari. Mä en edes halua mennä keskelle, mä vaan haluan käydä katsoa, että onko nämä jotkut unohtanut kamaa tänne omille vanhoille saarilleen. Täältä on testi rikottu kokonaan, mutta täältä ei. Jaha. Tää on jo vanha saari. Op. Jee! Ilmaisia huumeita kaikille.
Joo, ehkä en tuon kimppuun vielä mene. Se haluaa tiimi. No, ollaan tiimi. Mä petän sen. Joo. Tää matsi loppuu ja sitten. Älä petä. En tietenkään. Haluan vain tiimiläisen rinnalleni. Hei. Typ, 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 typ. Geronimo! Aika hyvin. Se on minä vie se. Kukkuu. Terve. Joo, tiimi ollaan vielä. Hei! No, se älys myös. Ei oo reilua. Mä oisin tappanut sen. Ei kun niin joo, munhan piti lopettaa. Kautta SVL ja web. Noin. Eli. Okei. Hei. Voi kakkaa. Hyvästi! Okei, tällä kertaa shiftataan. Taas oltiin lähellä. Että mentäisiin uuteen peliin. Mutta ei mentykään. Mä menen vaikka tähän ja tähän otetaan hieno lopetus. Eli minun eka videoni ja ihan surkea. Minä tiedän. Eli I hope you guys like this video and please comment and like. Puhun niinku tälleen joku, niinku oisi on jotain 5000 miljoonaa tilaajaa. Niin, eli jos joku edes katsoo tätä videota, niin tykkää ja likkee ja no ne on sama asia. Tykkää ja kommentoi ja ei siitä pääse. Tykkää, kommentoi ja vaikkapa jakaakin kavereille, että tulee lisää likkejä ja kommenttia. Eipä mitään. Mäpä jään tähän pelaalle ihan yksikseni ja se on